Kansa ilman muistia on kansa ilman historiaa. Venäjän kielen kääntäjä, runoilija, esseisti Jukka Mallinen. Sergei Ivanov niminen mies toimi pitkään Vladimir Putinin presidentinhallinnon päällikkönä, mutta männä vuosikymmeninä asui kylmän sodan aikana Helsingin Lauttasaaressa ja puhui ilmeisesti aika hyvää ruotsiakin. Tuolla hän piti tämmöistä omanlaistaan hovia, jonka keskeisenä henkilönä olet maininnut, että oli tämmöinen suomalainen Toimittaja-politikko Jaakko Laakso. Keitä ovat Sergei Ivanov ja Jaakko Laakso? No, Jaakko Laakso oli tämmöinen hyvin näkyvä, näkyvä henkilö näissä suomalais neuvostoliittolaisissa suhteissa. Monenlaista mielenkiintoista huhua huhu on kerrottu, mutta Jakke Jakuttaja, Jakke Jakuttaja, millä nimellä hänet vasemmistopiireissä myös tunne, tunnettiin, niin hänellä on mel, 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 melkoisen iso rooli sekä Kimmo Rentolan Ratakatukirjassa, että myös Harri Nykäsen Döti Harri-kirjassa ja jopa Seppo Tiitisen muistelmissa, että sel selvästikin hyvin kiinno kiinnostavia, kiinnostava ja monitahoinen taho persona näiden yksitotisten suomalaisten joukossa, niin selvästikin jak-, jak jakki on tämmöinen hyvin, hyvin, moniulotteinen labyrinttimainen persona. Sergei Ivanov, hän oli todella... KGB-residentti re itse asiassa perestroika-aikaan, hän aloitti, ellei väärin muista, 80, Viisi. Ja siitä, että hän oli residentti ja myös harrasti ihan se selvää diplomaatin asemaan sopimatonta informaatiotouhua, in, in, in touhua, niin mulle itse asiassa kertoi Suomen Venäjän seuran äh, lehden Venäjän aika myöhempi päätoimittaja. No Ivan on kiinnostava persoona sikäli, sikäli että hän on tässä Kremlin johtoryhmässä ehkä poikkeuksellisen sivistynyt. Tämä käy ilmeisesti tästä Mihal Sikaren kirjasta Putinin sisäpiirissä. Hän tästä sisäpiiristä hän on itse asiassa ainoa, joka on ollut pitempään lännessä, eli nimenomaan Suomessa. Ja sen takia hänen näkemyksensä ovat olleet ehkä realistisempia kuin muilla. Nyt nythän kerrotaan, hän joutui tämän Krimin kaappauksen jälkeen sivuraiteelle ja on sivuraiteilla pysynytkin. Ja yhden tiedon mukaan silloin, kun 5-6 silovikkia istu Kremlissä miettimässä, että napataanko Krim vai ei, niin Sergei Ivanov oli ainoa, joka vastusti sitä, mikä kertoo vaan siitä, että hänen, hänen kuvansa niin kuin maailman kokonaisuudesta on realistisempi kuin muilla. Ivanov selkeästi kuuluu, kuuluu, tähän niin sanottuun suomiklubiin. klubiin e, siis tämä nykyinen suomi ei ole kostu diplomaateista, vaan nimenomaan entisestä KGB-miehistä. -mieh -mieh e, suomi-klubiin kuuluu, kuuluu, tietysti myös Putin. E, hänhän 90-luvulla ollessaan Pietarin Ulkomaan suhteiden johtajana, niin matkusteli, matkusteli eräiden tietojen mukaan jopa kolme-neljä kertaa, kolme, kertaa vuodessa Suomessa ja nimenomaan Turussa. Eli olisi kiinnostavaa, mitä kaikkea hän siellä touhu, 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 touhuili. Mutta siinä uransa alkuvaiheessa Putin oli myös. Pietarin yliopistossa dekanina, joka vastasi nimenomaan ulkomaalaisten asioista. Eli jos hän ei ole ää, tutustunut moniin suomalaisiin opiskelijoihin, niin ainakin monen suomalaisen opiskelijan kansio on kulkenut hänen kauttaan. Mm, mm, Mutta tällä hetkellä ää, tämä Suomen klubiin kuuluu myös Nikola Patrushev, jota tällä hetkellä pidetään ehkä kaikkein vaikutusvaltaisimpana henkilönä. Ja hän Mut, ei varmasti todellakaan kyllä vastustanut krimin miehitystä. Ei nimenomaan, just nimenomaan näin. Eli Patrushev on niin kuin kaikkein haukkamaisin näistä. Ja 90-luvun alkupuolella Patrushev on toiminut neljä vuotta Karjalan tasavallan kokeven päällikkönä. Tämä oli semmoista niin hajoamisen aikaa, puhutti Venäjän hajoamisesta ja esimerkiksi tämmöisestä mielialaa, että Karjalan tasavalta olisi paljon onnellisempi, jos se kykenisi liittymään Suomeen. Eli hän on ollut melkoisessa rintamavastuussa just silloin. Ja siis Patrussevi ja hänen putiikkinsa työajasta varmasti, sanoisiko rohkeasti, kaksi kolmasosaa meni siihen, että, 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 että hän... He valvovat Karjalan tasavallassa karjalaisia ja suomalaisia ja heidän yhteyksiensä Suomeen. Ja pelkäsivät sitä Suomen suurta vetovoimaa verrattuna Venäjän romahtaneeseen vetovoimaan. Että oikeastaan, oikeastaan äh, tämä Suomi-klubi on voimissaan, mutta tämä suomiklubi on oppinut äh, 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 katsomaan Suomea nimen, nimenomaan tämmöisen tiedustelumiehen tähtäimen lävitse. No, sen verran tässä kuulijoille vielä, vielä taustaksi, kun kaikille ei välttämättä Venäjän federaation hallintorajat ole yhtä tuttuja, niin Karjalan tasavaltahan tosiaan viittaa suurelta osin sellaisiin alueisiin, jotka ei ikinä ole Suomeen kuuluneetkaan. Eli tähän niin kutsuttuun Itä-Karjalaan, Petroskoihin ja näihin kaupunkeihin. Sitten siellä on pieni, pieni osa tästä vanhasta Laatakon Karjalasta, joka oli ennen toista maailmansotaa kuului Suomeen ja sitä ennen Suomen suuriruhtinaskuntaa, mutta tässähän siis puhutaan eri asiasta kuin siitä, kun suomet puhuvat, suomalaiset puhuvat Karjalasta ja, ja tuota pakkaloutetuista alueista. Ja siellä alueella on sekä ö, suomalaista väestöä, ö, eli ö, esimerkiksi ideologisia kommunisteja, jotka lähtivät sinne, muuttivat ja heidän jälkeläisiään, ja sitten on tätä vanhaa itäkarjalaista väestöä. Sen verran, kun näitä nyt molempia ei ole, Ö, joko tapettu tai, tai tuota, ö, väkivaltaisesti assimiloitu, assimiloitu mutta tuota, tämmöinen. Ja näistä suomalaistaustaisista niin hirveän monet on muuttaneet Suomeen. Niin, e ja inkeriläisiäkin taitaa jonkin verran olla. Muistelenko oikein, että hudilaisella esimerkiksi Karjalan tasavallan presidentillä olisi inkeriläistausta? Joo, sehän näkyy tuosta nimestäkin. Tämä inkeriläisten suuri lukuhan perustuu siihen, että et, et sitten kun Stalinin kuoleman jälkeen inkeriläisetkin sai luvan ää, ää, tulla takaisin Siperiasta, mutta he ei saaneet muut, muuttaa vanhoille kotisijoilleen, eli, e, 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 eli tai Leningradin lääniin, eli Inkerin lääniin. Et kauhean monet inkeriläiset niin tiesi, että Karjalan tasavallassa, samaten muuten Virossa, niin siellä on melkein, me, me, tota, Siellä on oikeastaan kiva, kiva, koska siellä kansa on suunnilleen samoja kuin mekin. Niin, olen ymmärtänyt, että aika monet inkeriläiset ja, ja tuota muutkin suomalaiset, jotka päätyvät Siperiaan, niin muutamassa päivässä oppivat kommunikoimaan kyllä virolaisten kanssa ja sitten sekakieltä puhuttiin, puhuttiin helposti ja sen takia monet inkeriläiset tosiaan menivät, menivät sitten sinnekin. Virossahan oli kanssa tämmöinen, mutta se on ehkä vähän vanhempi tämä viroklubi, eli, Toisin kuin Suomessa, niin Virossa ei kovin paljon ollut sitä varsinaista kommunismin kannatusta, vaikka vähän vasemmistolainen maa kyllä, mutta, mutta kuitenkin, eli, eli silloin 20-luvun alussa, niin virolaiset kommunistit, melkein se mitä heitä oli, niin menivät sitten sinne. Neuvostoliittoon, ja sitten sieltä heidät tuotiin takaisin miehityksen myötä. Syntyi tämmöinen käsite kuin jeeslaset, eli, eli, eli tuota, uh, hiukan murtain, ja ei aina niin hiukankaan murtain, uh, viroa puhuvat ehkä puoliksi taustaltaan virolaiset, jotka oli sitten tietysti monesti paavillisempia kuin paavi itse, Joo. niin kuin vähemmistökansojen edustajien pitää. Tähän liittyy semmoinen hauska anekdootti muun muassa. Karl uh, Vaino, joka oli, toimi silloin neuvostovalla loppuaikoina Viron, neuvostoviron johtajana niin piti laulujuhlilla tällaisen puheen, jossa, jossa tuota, hän ilmeisesti käytti ilmaisua head zebrat, eli hyvät zebrat, kun piti sanoa hyvät, head zebrat, eli hyvät ystävät. Ja tämän tästä asiasta kirjoittanut toimittaja sitten sai porttikielon Neuvostoliittoon, mutta joo, oli... onneksi Neuvostoliitto ei enää kauhean kauan ollut olemassa. Joo, se oli tämmöinen viroaktivisti, hey, Anders Kung, jonka kir, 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 kirjoja Julkaistiin Suomessakin, mutta se oli nimenomaan tämä Kauko Karen kustantamo. Jotain niin kai painettiin Ruotsissa, että kyllä, kyllä ne Anders Kyngin kirjat oli kanssa melkoisen kiellettyä Vanhana ee, hyvänä neuvostoaikana. Mutta Viro-mafiasta tai, tai tuota Viro-klubista tulikin sitten Ivanovin seuraaja, tämmöinen henkilö kuin Anton Vaino. Joo, Anto on semmoinen hauska pieni kur, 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 kuriositeetti, jonka on itse asiassa kertonut kar Martin Senior, Viron kirjaililiiton entinen puheenjohtaja. kar Martin kertoi, että hän vietti koulupoikana kesi, kesiä Löhysalussa, jossa oli tämmöinen äh, Viron kirjaililiiton ja siis kirjailijoiden tämmöinen niin kesämökki, ranta ja alue. Ja Karmartin oli siellä tutustunut tämmöiseen Moskovasta tulleeseen Anton Anto Vainoon, ja kaverasivat jonkun verran musiikin, musiikin perusteella, nimit, nimit, nimittäin tota Karmartin soitti Anto Vainolle länsimaista heavy metal musiikkia, erityisen paljon suomalaista, joka, joka on hirveän vanha, ge, van, vahva genre. Ja todella äh, Anton Vaino oli innoissaan ja hänestä tuli niinku suomalaisen heavy metal mus, musiikin ihailija. En tiedä, uskaltaako enää Kremlissä kuun, ku, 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 kuun, kuunnella, kuunnella, kuunnella vaikka Sonata Arktikaan. No, viroklubi ja suomiklubi ovat myös jossakin määrin yhteen liittyneitä. Mehän olemme venäläisten silmissä ö, yhtä kansaa melkeinpä, eli suhnia pieniä suomalais-ugrilaista kieltä puhuvia luterilaisia saksalaisia, eli puolittaisia, vähintään henkisiä protofasisteja. Tuossa ö, Pavel Kuznesov-niminen mies ö, tuli sitten suurlähettilääksi ja hänen taustastaan ei Suomessa ole kovin paljon kirjoitettu, mutta hän oli aikanaan myös ollut, ollut tuota, nuorisopolitiikkojen ö, kanssa yhteyksiä pitämässä ja, ja niin edelleen. Ö, tässä kirjassanikin jälkisuomettumisen ruumiin avaus vähän pohdiskelen sitä, että keitä kaikkia Kuznetsov on, on, on tuota, jututtanut aiemmilla komennuksillaan. hän ihan avoimesti tuolla Slovakiassa ö, antoi ymmärtää, että kyllä Venäläisen pitää puuttua muiden valtioiden asioihin. Ja tuskin hän on tätä, tätä doktriiniaan mihinkään Suomessa muuttunut. Ilmeisesti olette virolaisten kanssa käynyt jotain keskustelua Kuznetsovista. Minkälainen Joo. käsitys heillä on? Joo, jonkun verran on puhuttu. No siis Kuznetsovhan, nyt kun hän tuli suurlähettiläksi, hän vaikutti tämmöiseltä aika näkymättömältä ja kivikasvuselta henkilöltä. Mutta hän on ollut Suomessa nuorisopolitiikassa. Sitten hän oli muistaakseni 90-luvulla myös kadulla jossain virassa. Mutta sen jälkeen hän ollut, oli pitkään virossa. Eli se tavallaan näyttää siltä, että Kusnitsen profiili on tässä nyt niin kuin Suomella, su, tota, su, Suome, Suomen ja Suomen ja Viron välillä. Ja tämmöinen henkilö, kun virolainen teatterijohtaja ja teatterin tekijä Jaak Allik, joka on Viron suunnilleen kai tunnetuin venäläismyönteinen poliitikko. Niin Allik kertoi, kertoi, että he oli Kuznetsovin kanssa pal paljon tekemistä silloin, kun tämä palveli Viro Virossa. Ja Jak Allikin kommentti oli, että intelligentni, intelligentni eli intelligentti kgb KG mies. Mielenkiintoista. Joo, kiinnostavaa on myös se, että että tota, tässä Gordievskin kirjassahan aikoinaan muistaakseni sanot, sanottiin, että, että, Suomen tehtävänä on ollut Suometta Baltian maita. Että semmosia aloitteita ja kontakteja, jotka Baltian maissa Historiallisesta kokeneisuudesta johtuen ne ei niin kuin veneeltä tulleena mene läpi. Et yritetään käyttää suomalaisia sopivia he henkilöitä ja organisaatioita, että ne veisivät näitä veneen aloitteita, aa, edistäisi niitä Baltian maissa erityisesti Viro virossa. Ja, tota, no, tätäkään toimintaa ei ole paljon, paljon tutkittu, mutta kyllä tietysti esimerkiksi virolaisten diplomaattien kanssa, kanssa kes, kes, keskustelee, niin, näkee, näkee, että tämä ajatus ei ole heille mitenkään niin uusi, vaikka, vaikka tota, ja he eivät lähde konkretisoimaan. Niin, öö, kyllähän tuossa esimerkiksi Juhu Ovaskan väitöskirja, jota, jota tuota lueskelin, Tannoin, niin siellä mm. kyllä tuodaan esille ihan, että Jaakko Kalela, presidentin kansliapäällikkö, KGPn peitä nimi prof, juoni omien KGP-upseerikontaktiensa kanssa. Kanssa käytännössä sitä, että millä tavalla tämä Viron, Viron Virolle suunnattu valttimyönteinen, itsenäisyysmyönteinen apu saataisiin kanavoitua ulkopoliittisesti, sanotaanko oikeille laduille. Ja siinä oli tarkoitus luoda tämmöistä kulttuuriyhteistyötä ja samalla vähän sitoa sitten, sitten tosiaan ö, virolaisia tähän suomalaiseen, suomalaiseen, ainakin nyt idän suhdeajatteluun. Joo, ja jo. tämähän ei koske pelkästään viroa, vaan Joo. tämähän koskee ihan laajemmin itäistä Keski-Eurooppaa myös. Että Suomen tavallaan haluttiin antaa se malli, että Joo. Euroopan Unioni ehkä voi mennä, mutta pysytään sotilaallisesti liittoutumina ja pidetään ne vanhat rakenteet kuitenkin sillä tavalla vallassa, että ei mitään lustraatioita ja lähimenneisyyden perkaamisia. Ja vanhat kommunistit voivat nyt sitten yksityistää ne tehtaansa ja Joo. jatkaa siltä pohjalta. Eikö se vähän näin mennyt? Joo, näinhän se meni. Ja tuossa sitten se kiinnostava pointti, että kyllä virolaiset nyt tuntee, tunteja suomettuneet suomalaiset, mutta sen sijaan jo niin kuin Latviassa sieltä eteenpäin niin ei välttämättä se tieto, tieto näistä Suomen erikoisista proseduureista ja tämmöisestä erikoisista suomalaisista. Ne ei tunnista sitä ilmiötä, että saattaa, saattaa jopa mennä, mennä paremmin, paremmin, läpi tuolla sitten vähän niin kuin kauempana. Puolassa, jos menet, menet tuota vieraalle ihmiselle sanomaan, että olet suomalainen, niin luultavasti ensimmäinen sana, joka sieltä tulee, on Simo Häyhä. Joo. Että, että tuota, siinä mielessä ihan kiva kuitenkin, että on varmaan heidän näkökulmastaan positiivinen kuva. no siirrytäänpä sitten, että itse haastateltavaa ja, ja tuota vähän tuonne kauemmas historiaa, mi miten olet päätynyt näihin asioihin perehtymään ja näistä, näitä kommentoimaan, olet itse entinen taistolainen, et Stalinisti, mutta taistolainen. Eli Taistosinisalon vähemmistökommunistisen linjan kannattaja nuortaistolainen aikanaan ö, tosiaan stalinistiksihan tätä ei voi kutsua, vaikka yleensä näin sanotaan, koska Neuvostoliiton kommunistinen puoli oli tällä jo irtisanoutunut Stalinista, mutta tämmöinen dogmaattisen neuvostokommunismin linjan kannattaja. Ja nykyisin olet erittäin ankara Putinin ja Venäjän imperialismin sekä myöskin äärivasemmistolaisuuden ja kaikenlaisen totalitarismin vastustaja. Pahaa pelkään, että näin se vähän on. Miten lähdit tähän liikkeeseen mukaan? Minkä takia Suomessa syntyi tämän 60-lukulaisen aika liberaalin, tämmöisen ainakin sosiaaliliberaalin liikkeen jälkimainingeissa tämmöinen totalitaristinen, ikään kuin puolisotilaallinen tai täyssotilaallinen NKPn linjan uskonnollissävytteinen Edistää. Miten se on mahdollista? Joo, se on, tämä on pit, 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 pitkä ja varsin groteski juttu, Mut, no, kysymys on tietysti 60, 60, lukulaisuudesta ja sehän oli niin nuorisoliike. 50-luvulla äh, Voimassa oli tämä kylmä sota, oli muur, muu, muu, muurit ja vastakkainasettelut ja 60-luku mer, mer, merkit siinä suhteessa niin kuin lien, liennytystä ja koko ajan myös helpotuksen, helpotuksena, että niin kuin, öö, öö, sodan uhka väheni ja esimerkiksi tuo kurinpito tuolla öö, Pikkilankailta takana, eli idässä, niin, niin, kuitenkin liberalisoitu verrattuna Stalin, Stalin aikaan. Et, ja semmoinen kulttuurin välttämätön modernisaatio tapahtui, ei pelkästään Suomessa, se oli ylein, ylein, yleinen ilmi, ilmiö länsimaissa, eikä pelkästään myös. Neuvostoblogissahan on tämmöinen käsite 60 lukulaisuus joka tarkoittaa tämmöistä niin liberalisaatioita tai tietynlaista kulttuurista vapautumista. Eli kyllä mä muistan, että esimerkiksi äh, 61 aloitin poikakoulussa Lahden lyse, lyseossa, että silloin keskikouluvuosina se yleinen henki oli vielä aika tämmöinen tämmöinen, miten mä nyt sanoisin, tämmöinen eli aika, aika, aika korkea, korkea, kulttuuri, ja se tuntui sillä tavalla niin kuin vanhanaikaiselta. Ja kun tuli näitä libera kulttuurimuutoksia tuli radikaalia bitnikirjallisuutta ja kaikesta. Tämähän kiinnosti kovasti. Ja no teini yleensäkin vapa vapautuminen näiden perukkien vallasta kiinnostaa. Eli eli siis tämä 60-lukulaisuus tot, toteutti itse asiassa siihen tämän välttämättömän, välttäm, välttämättömän liberalisaation liberalisaatio ja modernisaation. Sehän näkyy kulttuurissa, esimerkiksi arvomaailmassa, vähemmistö- no perusoikeuksissa melkein missä tahansa. Ja tähän ei ole kysymys, ei ole pelkästään Suomesta, vaan, vaan koko, Länsi-Euroopasta ja esimerkiksi Yhdysvalloista, eli peräti koko maailmasta. No 70-luvulla sitten täytyy sanoa, että tapahtui tämä niin kuin radikaali käännös, eli koko homma meni bipareksi. Ja no nyt täytyy sanoa se, että, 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 että ei pelkästään Suomessa, vaan kaikkinaisesti Länsi-Euroopassakin, niin, niin tämän liberaalin vasemmistolaisen liikkeen, siihen syntyi synty, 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 hyvin militantteja epädemokraattisia liikkeitä. Esimerkiksi saksalainen ja itali italialainen ja yhdysvaltainen poliittinen terrori ja kaikkea tämmöistä. No meidän kannalta, mun sukupolven kannalta oikeastaan aika merkittävä oli tavallaan se, että 60-lukulaisuus oli paljon tämmöinen kulttuur kulttuurili kulttuuriliike ja se oli myös tämmöinen intellektuillien teiniä ja opiskelijoiden Liike. Ja se vaikut, vaikutti tietysti, tämä joukkoluku oli aika vähäinen, että sitten sit kun lähennettiin tuohon työväenliikkeeseen, jossa oli valtavia joukkokokouksia, paljon osanottajia, isoja prosenttilukuja vaaleissa, niin se tunt, tuntui joten, jotenkin niin kuin realistiselta ja vaikuttavalta ver, verrattuna tämmöiseen, tämmöiseen, tämmöiseen taite taiteilijoiden ja kulttuuriradikaalien pi pipertelyyn. Toisaalta täytyy tietysti sanoa, että että äh, äh, siinä avautui myös tämmöinen herra niin herrahissi, jos aikaisemmin oli joutu, joutu punaviiniä, syöty pato, patonkia runoja, niin nyt avautui poliittisia karreja meni eduskunta, eduskuntaa ja valtiovirkoihin. Silloin oli poliittinen mandaali, mandaattisysteemi ja tietysti sosiaalidemokraatilla oli hirveän paljon paremmat. Äh, virka, virkapaikkaedut. Mutta ky, kyllä, kyllä siinä karjaristisista syystä nuori polvi, nuori polvi myös niin kuin möi, möi, hyvin idealistiset aj ajatukset hyvin, hy hyvin niin kuin karkeille poliittisille laskemoille. No sitten tuosta maailmankuvasta, taistolaisesta maailmankuvasta. No ensimmäinen on tietysti se, että Suomi oli kauhean su suomettunut yleinen mielipide ja erityisesti va valtion yleinen mielipide, eli televisio ja radio, niin Neuvostoliitosta ei saanut sanoa mitään pahaa. Poliitikot ylit, oli mielinkielin ja ylisti, ylisti Neuvostoliittoa ja neuvostosuhteita. Idän kaupasta tuli hirveästi rahaa. Se oli aina keväällä valtava uutinen, kun tehtiin nämä vuosittaiset sopimukset, että miten paljon työpaikkojen vuosia nyt tuli taas. Eli, eli jos kukaan ei julkisesti uskaltanut oikein vastustaa taistolaisia, niin, niin Onko se ihme, jos viettämät lapsukaiset joutuu niin kommunistit agita, agitaattorein uhriksi? Sitten seuraava, raha. Neuvostoliittohan rahoitti taistelusta liikettä erittäin paljon. E, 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 missä tahansa normaalissa NATO-maassa, niin tämä raho, raho, rahoittaminen olisi katkaistu välittömästi. Mutta Suomessa ei. Jos taistelusta rahoittaminen olisi... Voisi katkaistu, niin se liike, li, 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 en mä sano, että se olisi romahtanut, mutta puol, puolet ehkä olisi mennyt niin saman tien pois. Muistatko, kuka pyrki estämään, estämään nämä RKP ja SKP rahavirtojen tutkinnan juridisesti 90-luvun alussa? Jaa, kuka, en muista, kerro nopeasti. Se oli presidentti Mauno Koivisto, joka Jaa. Ä, Felix Karasevin, eli Putinin, KGPssä oppi isän... Ä, pyynnön jälkeen, niin ohjeisti oikeusministeri Hannele pokkaa, että ehkä ei ole syytä aloittaa tutkintaa, niin sitä ei sitten siihen ei tarvitse puuttuakaan. Jaha. No, joo, näinhän se oli. Mennäänpä no, eteenpäin. Mutta joo. lähinnä se, että tässä on olennaista, että Suomen kommunistisen puolueen ja sen vielä vähemmistösiivän parlamentaarinen voima olisi ollut aivan toista luokkaa joo. ilman näitä neuvostorahoja. Joo, siis, niin, joo, siis tämä on ihan niin kuin itsestään selvää. No sitten, sitten tota tuosta maailmankuvasta. Nythän filosofi filosofia Albert Kivinen totesi silloin 70-luvun lopulla muistaakseni, että marxismi-leninismi on maailman viimeinen pelastususkonto. Eli no, me tunnemme käsitteen pelastususkonto, että maailma on niin tuhoutumassa ja tehkää parannus. On kovat, re, kovat reseptit, joilla maailma niinku pela, pela, pelastetaan, mutta joskus on pakko... Vuonna 1971 yhä porvari hallitsee, mutta työväenluokan hallussa ovat maailman valtatiet. Niin, Eikö se näin mennyt? Ja joo. kohtahan se on sitten kaikki muutkin. Joo, joo. Eli, eli siis kyllä se siis tämmöinen apok, apokalyptinen maailma kuva myös, myöskin, että et voidaan... Voida, voi, olla tarpeen tehdä koviakin toimenpiteitä, mutta maailma on pela, pe, pela, pelasta. Ei saa tehdä, rikko, onnistu, voi tehdä rikkomatta monia. Nimen, joo. Mm. Ja, ja tata, tästä on äh, kiinnostava esimerkki on siis nobel Doris Lessing, joka tata, hänkin oli osallistunut pitkään kommunistiseen toim, toimintaan hän itse, itse siellä silloisessa Rode, Rodesiassa toisen maailmansodan aikana aloitti tämän rotu erottelupolitiikan vastustamisen ja, ja, sitä kautta tuli kommunistiseen toimintaan mukaan, Että hän on aika paljon ja aika vaikeasti, vaikeasti pääsi sitten, sitten, eroon, niin kuin hän muistelmissaan kertoo. Mutta hän julkaisi tämmöisen kirjan, kirjan terrorismin ongelmista, hyvä, terroristi, hyvä joka tietyssä mielessä pureutui just tämän ja Italialaisen vasemmistoterrorismin ongelmaan. Ja sen kirjan julkaistuan hän, hän, hän kertoi, että hän rupesi saamaan hirveän määrän, määrän, määrän äh, kirjeitä italialaisilta, jotka oli lähempää tai kauempaa osallistunut tähän Brigada toimintaan. Ja yleensä nämä ihmiset selittivät aina, aina, aina että se toiminta alkoi semmoisen niin vapa vapaana ja hauskan leikkinä, ja yhtäkkiä se muuttui kuoleman vakavaksi. Ja nämä ihmiset sano, sanoivat, että, että, että aina, että minä joudun sen kielen vangeksi. Eli siis tämä niin kieli, kieli, jossa on hyvä luokka ja paha luokka, ja jossa on tämä tietty tulevaisuuden perspektiivi, joka pelastaa maailman, että siitä tulee tämmöinen suljettu kieli. Ja että tietysti ihmisille merkitsee suurta vapautumista, kun, kun tämä kieli, kieli sitten hajoaa. Mutta kielen tunteminen ei sinänsä paha, pahasta. Ilmar Susiluoto esimerkiksi aikoinaan totesi, että tämmöisen Neuvostoliiton tuntijalle on hyödyksi, jos hän on jossain vaiheessa nuoruudessa ollut kommunisti. Silloin, silloin hän tuntee tämän kielen nämä manipulaatiomekanismit. Ja tästä taistolaisesta kielestä, niin... E sitten voisi sanoa, että sehän niin kuin, hajosi sitten hirveän nopeasti. Hirveän nope nopeasti, että se ihan tämä niin se ei ollut lähelläkään edes kymmentäkään vuotta. Mutta näitä ajatusjäänteitä selvästikin jää esimerkiksi suhteessa, suhte, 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 suhte suhteessa Venäjään, suhteessa niin kuin mark markkinatalouteen ja normaaliin valtiollisen talouden pito ja kaikkea tämmöiseen. Niin tämän taistolaisen kielen jäänteitä, jäänteitä tota, niitä meidän politiikassa ja radikaalien, radikaalien ide, idealistien esiintymisissä, niin tota, niitä, niitä, voisiko sanoa niin kuin ajatusluutumia, kyllä niihin ainakin ennen tota Ukrainan sodan alkua, niin Koko ajan törmäs, tör, törmäs Suomessa. Et siinä suhteessa me ei tietysti. E, Okei, okay, jos puhutaan nimenomaan tuosta jälkisuomettuneisuudesta ja puhuta, puhutaan ei, ei tämmöisestä, tämmöisestä ä, politikoinnista, eli siitä, si, siitä, että joku poliitikko tai, tai kirjoittaja haluaa imeytyä. Niin kuin, Venäjän turviin tai, tai tukeutuu Venäjän tukeen, jos ei puhuta siitä, vaan puhutaan, puhutaan nimenomaan tämmöisestä niin kuin ajatusluutumista, että et, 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 et ihminen ei kertakaikkiaan vaan nyt tai niin tajuta, että mikä Venäjän politiikka on pohjimmiltaan ollut jo tuhat vuotta. Kyllä siinä sikäli tämä taistolaisuuden muuntuneet ja tämmöiseksi idealismiksi naamioituneet ajatusluotumat, niin kyllä me, meidän julkista yleistä mielipidettä kiusaa kiusa aina vaan. Syy, minkä takia äsken tuota kirjaani, kirjaani tuossa selasin, niin yritin katsoa, että olinko sinne ottanut sen sitaatin. En itsekään ihan kaikkea muista, mitä olen kirjoittanut tuolta Lauri Hokkaselta, joka on kirjoittanut tästä nuortaistolaisuudesta erinomaisen teoksen, suosittelen senkin lukemaan. Siellähän muistaakseni Mä en nyt ihan tarkkaa sitaattia muista, kun se ei tuolla ollut, mutta, mutta sano jotakuinkin näin, että, että, että tuota, tunnelma oli kuin juhannusjuhlilla, mutta muutama vuotta aiemmin ei vaan tarvittu mitään antiimperialistisia esileikkejä, vaan mentiin vaan suoraan telttaan. Eli tämä ehkä kuvaa aika hyvin sitä, että millä tavalla näihin nuoret ihmiset päätyivät ja millä tavalla siitä sitten niin kuin todettu, niin tuli, tuli vakavaa. No olet Joo. Joo. Tuosta voisi vielä sanoa sen. Myös Lare erittäin osuvasti <gusti> kuvaa näitä taistolaisia uh, uh, tilaisuuksia myös niin kuin herätyskokoukseksi. Tämä on erittäin hyvä huomio myöskin. Tässähän tietysti, tiety, tietysti näkyy myös tämän, niin uskonnollisen fanatismin ja materialistisen fanal, fanatismin yhtäläisyyttä. Siinä suhteessa nimenomaan tämä pelastususkonto voi olla hyvin materialistinenkin, niin kuin Marx, Marx, leninismi on. Sehän tuota, on vähän niin kuin länsimainen versio tämmöisestä niin lastikultista. Tiedätkö, mikä on lastikultti? Joo, joo, karko, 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 karkokultti. Eli tämmöisiä joo. Ö, eristäytyneissä oloissa heimojen, he ovat joskus ehkä nähneet rahtilaivaa ja odottavat sitten, että sieltä tulee rikkaudet kerralla, kerralla, heille. Niin tämähän on vähän Joo. tämmöinen hienostuneempi versio. Teorian muoto on puettu, karkokultti. Tota, ja tietysti tuossa taistolaisuudesta hän niin sitten ir irtaannuttiin, mutta tämä on kiinnostavaa nähdä, että, että on niin kuin ihmiset, jo, jotka on tehnyt niin kuin syvällistä moraalista tekoa tästä asiasta ja sillä tavalla niin sitten, sit on taas semmoisia ihmisiä, jotka taattelee että aika aikaa kutakin, että se, se, oli, se, oli, se, oli, silloin oli sitä, nyt on taas nyt. Ja useasti todella, todella, todella käy, käy, niin, että ne, jotka on tehnyt moraalista tilintekoa, niin use, useasti sitten tekee nykypäivästikin paljon radikaalimpia johtopäätöksiä. Voisi esimerkiksi se, Nikke tästä hyvä esimerkki ja nyt täytyy sanoa, että kyllä minä esimerkiksi kunnioitan Nalle Walrusia monissa suhteissa, että hän on ihan sel selkeästi tehnyt tämän tili tilinteon kanssa. Sitten taas näkee monia, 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 monia ihm ihmisiä, jotka ovat poliittista linjansa aika paljon ja muuttanut sen nykyaikaiseksi, mutta tav tavallaan niin kuin huom huomaa, että he eivät ole koskaan niin miettineet, mitä vikaa siinä taistelaisessa ma maailmankuvassa on. Ehä, Siitä niin ehkä on, mutta se menee vaan sitten siihen, että, että me vain uskoimme hyvään. Ja he tavallaan joo. kaiken sen oikeuttaa sillä, että he ovat uskoneet hyvään. Joo, joo. Ja, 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 he tavallaan, tavallaan niin kuin ulkoistavat kokonaan sen rationaalisen harkinnan, että ei heiltä voinut sellaista odottaakaan. Joo. Sehän on mielenkiintoista, mutta jos mennään Joo, tuohon... Tuon, tähän äh, niin. vielä, että tässä niin kuin oikeastaan näkyy tämä katolisuuden tai katolisuuden, ortodoksisuuden ja protestanttismin välinen ero, että tota, katolisessa ortodoksissa niin syntiä, syn, syntiä sitten sit, sit ja maksetaan aneet ja sitten onnellisena taas uutta syntiä tekemään. Kun taas protestanttisuudessa tietysti nämä menneet virheet kiusaa, Kiusaan kiu, kiusaa niin kuin loppuun saakka. Tota, jos usko, niin kuin jumalainen armo, niin pikkas helpottaa, mutta jos ei usko niihin, niin kyllä se sitten aina, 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 aina tota, sitä ei, ei, unohda koskaan. Esimerkiksi just Hokkasen Lari, Lari niin hän, hän kritisoi tota, liikettä erittäin Jyrkästi, ja siinä on myös, on myös tietysti niin itsekritiikki sitten. Ja niin kuin hän sanoi, että poliittisen uranin merkittävin, saavutus oli se, että irrotut ir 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 maailmanhistorian verisimmän dik, dik palvelemisesta. Samaten Anssi Sin Sinnenmäki, hän ei suinkaan selittele, sel Mit, Mitä vaan hän totesi, että me oli, olimme pahan palveluksessa. Mutta jälleen sinne mäkin on niinku pohja, sukua. Että tota, sit, sit. Lauri, Lauri Hockan oli muistaakseni mikkeläisen, mikkeliläisen kauppiaan poika itse olet tota vanhan nastolalaisen maataloussuvun, talonpoikaissuvun ja Karjala Nevakon jälkeläinen, että ei, ei aina taistolaiset todellakaan mitään työväen taustaisia ihmisiä tainneet olla. Joo. Tietysti taistelaisuudesta voisi vielä todeta, todeta sen, että nämä neofiitit ne ovat aina kaikkein pahimpia. Pahimpia, että kun jopa taistelaiset joukossa oli jonkun verran ihan tämmöisiä niin vanhoista asko kommunistista suurista nuoria, niin heidän siihen styyliin, tyyliin kuuluu aina myös niin neuvostovastaiset vitsit ja tämmöinen tietty ironisuus, kun taas nämä kielusilmaiset kään kää käännynäiset oli fanaattisia. Ja mä olen huomannut tämän saman ilmiön näissä meidän ortodoksissa piireissä. Näissä vanhoissa ortodoksissa on myös se, semmoinen ironia ja vitsi papeista kuuluu, kuuluu tähän, kun taas ne, jotka on ortodoksien kasteen ottaneet ottaneet vasta äsken, niin on useasti hy, hyvin, hy, hyvin periaatteellisia ja tämmöisiä. Tämäkin... Tämähän, tämähän on vähän tabu, tabu ja arka, arka aihe ehkä, ehkä koska tuota, ortodoksia, vaikka ovat kokeneet kaikenlaista ö, erittäin ikävää sodan jälkeen, mutta mulla on semmoinen käsitys, että nimenomaan tällä hetkellä kirkossa se jakolinja on sellainen, että ortodoksievakoilla niin, ja on, on, on tuota, tämmöinen hyvin realistinen käsitys Venäjästä ja varmaan voisin kuvitella keskimääräistä suomalaista haukkamaisempia suhteessa, suhteessa sinne ja sitten toisaalta siellä on näitä juurikin käännönnäisiä, joista itse asiassa aika monet taistolaiset hakivat tuota, äh, kotia Hengellistä kotia sitten ortodoksisuudesta. Joo. Ja hehän ei ollenkaan tykkää siitä, että tätä rajakarjalaista kulttuuriperintöä esimerkiksi pidetään yllä siellä ortodoksisessa kirkossa, että se on, se on tavallaan niin kuin he kokee se hyvin vääränä. Ja, tai no nykyinen metropoliitta Arsenikin opiskella Venäjällä, hän on näitä käännettänyt. Joo, var, varmasti on. Mutta periaatteessa kyllä... kyllä, kyllä ää, ää. Suomen ortodoksinen kirkko on niin kuin toiminut on sodan suhteen mun käsittääkseni erittäin hyvin. Ja niillähän on myös niin kuin leveät, leveät hartiat tässä takana, nimittäin puoli vuotta sitten luin venäläisestä Riassa ilmestyvästä nettilehdestä Medusa. Se on ehkä mm. paras helposti saavutettava venäjän kielen tiedotuslähteitä tänään niin, niin, niin tota, lu, luin siitä jutun että ää, ekumenen pa, patriarkka Bartolomeus joka on siis Konstantinopolin patriarkka ja niin kuin primus inter pares, niin hän on sanonut että venäjän kirkko ei ole enää kristillinen kirkko mikä, mikä on no, odottaa ainakin osoittaa ainakin mora, moraalista, moraalista lujuutta tosin sitten sit, sit, sit kerroin, kerroin tästä, tästä x piispa Amborosiukselle, ja hän sanoi mulle, että Bartolomos ei, ei ole voinut sanoa näin. Että mä en tiedä, minkälaista kirkkopolitiikkaa tässä nyt kulkee. Mutta kaiken kaikkiaan se, mikä minua oikeasti niinku kiinnostaa, on se, että, että näiden niinku fanaattisten. Maailmankuvia, pelastususkonnot, sitten nämä poliittiset ja materialistiset pelastususkonnot, että miten se niin maailmankuva ja myös niin kuin mekanismit pitää toimia toimia maailmassa. Jotainhan voisi sanoa siitäkin, että taisi aika monilla taistolaisilla olla myös IKL-taustaiset vanhemmat. suudille. Tuota... Joo, ja sehän oli näissä perheissäkin oli niinku tämmöisiä, että tota, isien ja poikien välit, välit oli useasti sattunasta syystä. Isät oli sotaveteraaneja ja, ja, ja pojat oli taistolaisia, niin välit aika kireet, mutta siis perheissä nämä, nämä äidit ja naiset, ne vaan puisteli päätää, että tämmöisiä nämä meidän miehet on, on tota, milloin Ääri milloin äärivasemmistolaisia ja milloin äärioikeistolaisia. Että, että täm, tämmöisiä nämä nyt, nyt, nyt vaan, no niin, on. Eikö, eikö se suomalainen, matri, suomalainen ja suomalaisukrilainen matriarkka ole kuitenkin kaiken jatkuvan viisauden perikuva loppu viimeiseksi? no miten itse sitten tuota, opiskelit Moskovassa näitä Neuvostoliiton hyvin läheltä? Siellä ilmeisesti läksit, läksit tuota ö, kommunistina ja tulit voimakkaana antikommunistina takaisin. Joo, sehän oli ulko, ulkomaalaisen opiskelijan sananlaskukin, että neuvostoliiton majonne tulee kommunistina ja sieltä lähdetään pois antikommunistina. Ja, kyllä se... ja Oxfordiin mennään antikommunistina ja sitten tullaan takaisin pois no, kommunistina. Joo, tämä on, on se ongelma. Nythän äh, tätä ongelmaa on taas, kun siis niin sanottu kolmas, kolmas maa, maailma ei ole. Ei ole äh, niin kuin liittynyt rivi Ukrainaa puolustamaan. Niin tähän kuvastaa juuri tätä antiimperialistista ajatusta, joka on niin kuin kommunistinen. Joka ei ole antiimperialistinen monessa suhteessa. Joo. On aitoa antiimperialismia, mutta... Joo, joo. Joo. No. Öö, no, mutta olet ollut paljon tekemisissä. Tartutaan tuohon nyt heti, koska ei, ei tuota öö, mennä ihan ihan tuota vedetä puolentoista tunnin setti ja kuuntelijatkin väsyy. Mutta olet tota paljon ollut tekemisissä paitsi ihan venäläisten, niin näiden Venäjän alistamien vieraiden kansakuntien, kaukasialaisten, itä-eurooppalaisten, Venäjän vähemmistökansojen ö, edustajien, toisinajattelijoiden kanssa. Minkälaista se on se venäläisimperialismi ja kolonialismi, miten se näkyy siinä kulttuurissa ja yhteiskunnassa ja myöskin näissä yhteiskunnissa, jotka eivät ole varsinaisesti venäläisiä, mutta on Venäjän kolonisoimia ja alistamia. Ja mitä suomalaisten tulisi tästä asiasta semmoista ymmärtää, mitä ei välttämättä tällä hetkellä ymmärretä? Joo, no tämä on tietysti hirveän, laaja kysymyksen asettelu, mut, mutta, tota, no ensinnäkin voisi sanoa, että Venäjän valtakunta, sehän perustuu kolonialismiin. Et on semmoinen erittäin tunnettu tutkija Alexander Edkind. Hän on julkaissut semmoisen kirjan, jonka nimi, nimi, on Sisäinen kolonialisaatio, keisa, imperiaalisen Venäjän kokemus, jossa hän, hän niin osoittaa, oso, osoittaa, että, että Venäjä oli maa, että Ruurik ja Varjaakit kolonialisoi Venäjän. Että he synnyttivät semmoisen rakennelma, joka toimi suhteessa Venäjän kansaan tai itse asiassa kansoihin samalla tapaa kuin esimerkiksi Britit toimivat Intiassa. Ja Ruuri, siis nykytiedon mukaan oli ilmeisesti länsisuomalainen tai virolainen tai rannikko, rannikko, suomalainen Joo, suunnilleen näin. Ja esimerkiksi siis, tämä Venäjän hallitseva luokka, Pajarit, joka oli siis, hallitsi Venäjää Pieter Suuren saakka, itse asiassa he piti itseään varjakinä eikä viikinkeinä. Viikin, viikin, viikin Iivana Julma on tuhat 547 47 muistaakseni kirjoitti Tanskan prinsille Magnukselle kirje, jossa sanoi, että itse it, it, it olen eh, germaanista sukua ja verittäinen verit, verit, saksonialainen. Eli siis Venäjän val, valtio on ollut kolon, kolonialisoiva valtio. Ja ne kansat, joita on kolonialisoitu, pääsääntöisesti ne on, on suomen sukuisia, eli suoma, suomalais ukralaisia. Ja tatara- ja turkin on kyllä... Tu Tota, ongelma on vaan se, että noista tatareistakin 55 prosenttia kuuluu, kuuluu niin sanottuun suomalaisuukrilaiseen tähän vaalean pottonenaseen tyyppiin. Eli siis toisin sanoen, paitsi, paitsi, että venäläiset on kieltä vaihtaneet suomalaisuukrilaisia, niin tatarit on myös niin kuin, ja baskirit. Meillähän on ollut puhetta tästä Suomen sotilastiedustelun entisestä päälliköstä Alafuusofista nyt, joka on on tuota, joutunut näiden asiakirjajuttujensa kanssa ongelmiin. Se ala, ala, on aika mielenkiintoinen siinä nimessä. Se, se, on, se, on, nimenomaan alla. Tähän on... Tota, Tarja Halosin, entinen Venäjä opettaja. Just joo. Joo, tota, joo, se on Tatarin nimi. alla antoi tai jotakin tämmöistä. Ei kauhean harvinainen itseä. It, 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 itse, asiassa edes. No, mutta siis tota, esimerkiksi Kavelin 1800-luvun suuria venäläisiä niin hän totesi, että tämä kertomus suomalaisten heimojen venäläistämisestä on Venäjän historian asutushistorian ja, ja maan rakentamisen punainen lanka, vaikka se on unohdettu ja työnnetty täysin näkymättömiin. Ja todella, todella on luotu myyt, tämä imperiaalinen Venäjä ja niin imperiaalinen tai imperiaalisten Venäjän kansa, kansa, kansakunta, niin sillä tota, väki, vä, väkivahvaa ja hyökkäävää niin kuin epädemokraattista, autokraattista Venäjää on rake, rake, rakennettu. No, Merkki paljon. Pietari Suuri, su, Pietari Suuri ee, Nikolai ensi, ensimmäinen, Lenin, Stalin ja nyt taas Putin. Eli luoda kummalla, kummalla puolella talvisodan rauhanneuvotteluja oli enemmän etnisiä suomalaisia? Jaa, sitä. No en tiedä, siis itse se Kremlin neuvotteluissa, niin, niin tota, No Stalin nyt oli kruusialainen sentään, että vaikea sanoa. Leninillä taisi olla Suomen sokusia juuri ja morvalaisista on puhuttu. Joo, joo. Lenin, Putin ilmeisesti on tverinkarjalainen. Hulluimmat teoriat on sitä, että se olisi puutinen tai puutiainen se. Joo. No ei se niin. Nimi. Ei se, se tuskin pitää joo, paikkaansa, joo, mutta, ilmeisesti tverinkarjalaisuus. Tverinkarjalainen lainen, se on. Ja tota, Lenin on neljäs neljäsosaksi Mortovalainen, kyllä, kyllä näitä, näitä niin löytyy. Mutta että se imperiumin tarkoituksia on luotu myytti myyt, tästä yhteisestä venäläisestä kansaku kansakunnasta, jolla ei ole niin todellisuuden kanssa paljon tekemistä. Venäjähän on itse asiassa niin tämmöinen kansainmosaikki. Ja älymystön keskuudessa on ollut mielenkiintoa mielenkiintoa Näitä Venäjän muiden kansojen juuria ja suomalaisia juuria kohtaan. Esimerkiksi pietarin Pietarinen runoilija Sergei on kirjoittanut semmoisen runokokoelman Noitarummon henkiin herääminen, jossa hän varjoi runollisesti erilaisia Venäjän kansojen myyttejä. Ensimmäinen runo on nimeltään tietysti Väinämöinen ja venäläinen Ruhtinas, mutta Staranowski esipuheessaan kirjoittaa, että kirjoitin tämän kokoelman ymmärtääkseni sen kansojen valtameren, jota kutsutaan Venäjäksi. Eli Venäjä ei ole monoliittinen venäläisten, venäläisten kansakunta, vaan, vaan se on erilaisten kansojen, kansojen valtameri. Ja nythän on niin siis sano, sano, sanottu, että monoliittinen imperialistinen idea on taas ajanut Venäjän umpikujaan niin kuin, niin kuin vuoden 17 vallankumouksen tapahtuessa Venäjä oli umpikujassa. Samat on loppuvaiheessa Venäjä oli umpikujassa ja tällä hetkellä taas. Ja esimerkiksi tämmöinen Pietarilainen, ei Pietarilainen tietenkään, vaan Moskolain kirjallinen tutkija, nyt ollut pitkään Oxfordissa, profana Andre Zorin, joka on itse asiassa mun opiskelukaverini, tai samalta kurssilta, vaikka en silloin häntä tuntenut. Niin hän on hän, hän on todennut, että, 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 että tämä imperiallinen idea saattaa umpi kujaan ja, ja tuhoa myös venäläisen kulttuuriin. Ja hän on sitä mieltä, että nyt kun syntyy tämmöinen iso diaspora, venäläinen diaspora, joka on tietysti niin painellut painu Venäjältä, niin jos tämä diaspora, venäläinen diaspora vapaissa länsimaissa Äh, kykenee irtoamaan tästä imp imperialista, imperialista mallista, niin voi syntyä niin kuin uusi venäläinen ka vapaa kansakunta ja vapaa kulttuuri. Mutta nimenomaan tämä äh, imperiumi, no siihen, siihen kuuluu esimerkiksi tämä myytti niin kuin venäläisten poikkeuksellisuudesta, siihen kuuluu myytti venäläisen kulttuurin poikkeuksellisuudesta. Äh, Esimerkiksi Putin on käyttänyt tämän mallia, että Venäjä on tämmöinen konservatiivisen vallankumouksen. Kolmas Rooma ja Kristuksen sijainen maan päällä, joka kärsii, mutta tuo idästä joka aamu kuitenkin valon koko muuhun maailmaan. Nimenomaan just näin. Niin kaikki nämä myyt, asiassa nämä, siis eihän nämä ole mitään kulttuurisia myyttiä, eikä näissä ole mitään uskonnollista sisältyä tosiasiallisesti. Että nämä on tämmöistä uskonnollisessa termissä niin Kremlin valtaa ja yksivaltaa perustelevia, tukevia käsityksiä, joilla ei ole niin kulttuurin kanssa eikä niin uskonnollisen elämän tämmöisen kanssa mitään tekemistä. Hmm. Et, nythän esimerkiksi oikeastaan Putinin kauden alusta lähtien mä olin havaitsevina niin paljon paralleleja Putinin Venäjän ja Natsi saksan kehityksen yhteydessä. Mutta tämä oli Suomessa oikein semmoinen niinku mantra. Hirveän useasti, useasti nämä valtiollisemmat Venäjän tutkijat toteaa aina ensimmäisesti, en, en, kannata näitä analog, analogioita Natsi saksan ja, ja Putin-Venäjän kanssa. Kun taas tällä hetke hetkellä, mä oon taas esimerkiksi käyttänyt, käyttänyt pitkään sellaista formu formulaa, että vasta sen jälkeen kun oli seurannut seurannu veneen sisäpolitiikkaa jostain 1980-luvun lopu lopusta tuonne, vuoteen 2010, niin vasta sen jälkeen ymmärsin syvällisesti, että mitä Saksassa tapahtui, että miten Saksa vallankumouksen ja Weimarin tasavallan kaauksen kautta aja, ajautui niin natsivaltaa. Myöhemmin sitten Krimin kaappauksen jälkeen, et, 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 et siis etsin paralleja Saksan historia vuoteen 1933. sitten sitten tota itse asiassa jälkeen joudun kirjoittamaan, että en, en ikinä olisi usk usk uskonut, että nyt kun kirjoittaa Venäjää, niin e e löytyy paralle, par sak paralleja Saksaa vuonna 1938 ja 1939. Joo, no palataan vielä vähän tähän Suomeen ja tuohon taistolaisuuteen. Se Neuvostoliittokinhan oli monessa suhteessa lopulta venäläisen imperialismin tämmöinen työkalu. Toki siinä oli monilla varmasti vilpitöntä halua myös edistää sitä reaalisosialismia, mutta senkin voi tavallaan nähdä monille, monille olleen pelkästään tämmöinen vastaavan tyyppisen ekspansion työkalu. Venäjällä otettiin sisäiset passit käyttöön. Käytännössä palautettiin maaorjuus jo, jo tuota, muutama vuosi Neuvostoliiton. Neuvostoliiton ei tarvinnut pitkään olla pystyssä, ja, ja tässä suhteessa niin kuin Neuvostoliittokin oli saarina ja Venäjän ja sen kolonialismin perillinen. Ja Taistolaiset oli sen, sen ajatuksen käytännössä keskeisiä lipunkantajia Suomessa. Mutta jos ajatellaan tämän niin suomettumiskeskustelua laajemmin ja lähihistoriakeskustelua, niin eikö siinäkin ole pohjimmiltaan kysymys tästä venäläisen imperialismin perinnöstä ja siitä, miten me Suomessa suhtaudutaan siihen. Joo, ja siis täst, tästähän on, on kysy, kysymys. Tietysti Venäjä, sehän oli... Suomelle, Ruotsi -Suomelle ja siis Ruotsin kuulolla Su Su Suomelle, niin ongelma koko 1700-luvun oli useampia sotia ja tämmöisiä. Sitten me jouduimme osaksi Venäjän imperiumia. Tosi, tosin sa saimme paljon erikoisia oikeuksia, niin, sanotu, niin sanotun autonomia, mutta sittenhän se palja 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 paljastui, että... että äh, Nämä meidän oikeudet oli itse asiassa vain tsaari, tsaarin mahtikäskystä ja, ja äh, mielialasta riippuvaisia. Että Nikolai toinen sitten hyvin kevyesti pyyhki sen, sen kaiken yli. Ja todellakin eh, autonom, koko autonomian ajan tietysti Suomen valtiolliset miehet ja henkilöt, henkilöt miettivät tätä suhdetta Venäjään. Ja se, miten säilytetään maa ja miten säilytetään ää, ää, Kansakunta. Et esimerkiksi Snellman, silloin kun Puola, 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 Puolassa oli kapina, Suomessa oli tietysti paljon sympatiaa Puolan kapinaa kohtaan, ja, ja Snellman kirjoitti tulisen kar, kir, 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 kirjoituksen tätä puolalaisille osoitettua sympatiaa vasta, vasta, vastaan, ja, ja hänellä oli tämmöinen ilmaisu asioiden pakko. Että täytyy noudattaa asioiden pakkoa, joka tarkoittaa sitä, että just pitää pelätä Venäjää, eikä sä esittää semmoisia mielipiteitä toimista puumattakaan, jotka niin kuin ärsyttää Venäjää. Eli, eli kyllä tämmöinen ensimmäinen niin kuin suomettuneisuuden ja ystävyyspolitiikan teoreetikko oli jo Snellman. Toinen mainio, mainio Kiertoilmasuut tälle ilmiölle oli, oli, oli tietysti Johannes Virolaisen yleiset syyt, jotka estivät kokoomusta, kokoomusta pääsemästä hallitukseen. Ja kyllä, taas tuli tuperu rapina, tosin suomalaiselta taholta. Mutta et kyllä, sinä, sinänsä tämä tää politiikka, joka niin kuin sanoo, että meidän, meidän täytyy aina säilyttää välit Venäjään, itse asiassa tarkoittaa sitä, että aina, aina ollaan pitää olla mielinkielin. niin puhutaan ystävyyspolitiikasta ja dialogista Venäjän kanssa, mutta se taka, ta, takana se ajatus, et, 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 että Venäjä voi kuitenkin sanella meille tahtonsa ja meitä täytyy hymyillä ystävällisesti ja väittää, että on niin tasa-arvoinen tasa dialogi. Ni, niin, niin, tota, Tämä politi politiikka varmasti, se tuli Porvo-valtiopäiviltä, mutta, mutta just niin kuin Snellmanien kumppanien toiminta silloin, silloin, kun Suomen valtiopäivät Aleksanteri II aikana, a a valtiopäiviä ruvettiin tämän kokoamaan ja oltiin, oltiin kielikeskellä suuta ja varovaisiin Venäjän kanssa, niin kyllä siis tämä suomettunnoisuuden pol politiikka, politi politiikka, niin aika, aika tarkkaan nämä kuviot tulee sieltä. Ja se johtuu siitä, että Venäjä on Venäjä, ollut sitten samanlainen en Tsaarin aikaan, neuvostoliiton aikaa ja nyt, nyt taas niin pu, pu, aikaa. Onhan siis tuosta YA-sopimuksen ajasta on käytetty tämmöistä nimitystä myös kuin, kuin, toinen autonomia. Olit ilmeisesti mukana tuossa Mauno Koiviston Venäjä-ideakirjan lanseerauksessa myös jollakin tasolla tai sitten jollakin tavalla osallistua myös tuohon kirjan peräti toimitusprosessiin, muistaakseni. Miten, jos otetaan aika lyhyesti, koska aika alkaa loppua, mutta miten arvioisit tätä koivisto ja sen negatiivisia ja positiivisia puolia tässä suhteessa? Hänellähän oli hyvin vahvana tämmöinen asioiden pakkoajattelu myös jopa Neuvostoliiton hajottua, ja hän ikään kuin ohjeisti suomalaisia, että ei nyt kannata mennä, mennä sinne NATOon ja niin edelleen. Mutta hänellä oli myöskin omia näkemyksiään Venäjän... Tämmöisestä sanotaanko syvällisemmästä luonteesta, ja ne eivät sitten ilmeisesti olleet niin kuin, asiallisesti kaikilta osin todellakaan vääriä. Joo. No tämä on tietysti hirveän monimutkainen juttu. juttu tota, mun, täs, tässä kirjan julkaisussa, niin mä tarkistin sen, sen venäjänkielisen käännöksen jopa kahteen kertaan. Sen käänsin Deriabin, joka osaa itse asiassa aika huonosti Suomeen. Juuri komissaarvi, jota Suomen joo. syöjäksi kutsuttiin joo, myös. Joo. joo, mä tarkistin sen kaht, kaht, kahteenkin kertaan, se oli kiinnostava, kiinnostava, työ. Tota, se Venäjän ideakirja, no se on pik ei ole varsinaisesti sellainen niin kuin tieteellinen eikä tarkoitus olekaan, että pikkasen se on niin kuin improv improvisatorinen. Mauno keskittyy niihin asioihin, jo, asioita, asioita, joita hän, hän niin kuin kiinnostaa. Mutta mä muistan sen kyllä, se kirjahan julkaistiin silloin, oltiin niin kuin vielä, vielä tota, hyviä kavereita Putinin kanssa ainakin venäläisellä taholla. Ja sen takia esimerkiksi se julkisuus, julkisuus Suomessa oli niin venäjäkin kohta aika myönteistä. Ja nythän siitä tuli uusi painos. Nyt on kaivattu esiin nämä muutamat lauseet, joissa kerrotaan, että Venäjän tämä laajentumishalu on Venäjän periolemus peri ja että Venäjä on aina vaarallinen. Nyt tässä uudessa painoksessa tämä julkisuus, että miten sitä tulkitaan, on kiinnostavaa kyllä. Aika lailla erilainen kuin silloin vajaa 20 vuotta sitten. Tota, Mauno sinänsä, hän kertoi siinä kiinnostavan yksityiskohdan. Hän, hän oli tota virallisella vierailulla Puolassa. Jaruselski ottaa vastaan. Itse, itse asiassa tota, Suomen presidentti oli ensimmäinen länsimainen valtion päämies, joka vieraili Puolassa. Sen sota. verran tässä kuulijoille taustaksi. Eli Jaruselski oli tämän ö, solidaarisuusliikkeen kapinoinnin kukistanut puolalainen kenraali. Ö, hyvin ristiriitainen hahmo Puolassa. Nimenomaan ristiriitainen just, just, just oikea termi, koska hän tietysti myös tuon tai näinhän ainakin antaa ymmärtää. Joo. Se on sitten historioitsijoiden kiistelemä asia hiukan, että oliko Neuvostoliitto todellisuudessa toistamassa mitään Prahan kevään jälkeisiä tapahtumia vai ei. Mutta Joo, voi, voi tietysti epäillä, että oli. No sitä uhkaa käytettiin, mutta... Tuota, Puola ei olisi mennyt, kyllä venäläiset tiesivät, että Puola ei olisi mennyt niin kuin meni. No tämä on sivuseikka. Tässä nimittäin Jaruselski, Mauno rekisteröi sen, sen, asian, että keskustelussa Jaruselski sanoi, että, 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 että Suomi, Suomi, teki onnellisen valinnan, kun se otti uskonnoksen protestantismin. Että jos Puola olisi ottanut protestantismin eikä pitänyt katolisuutta, niin Puolan kohtalo olisi ollut paljon onnellisempi. Ja, ja tata, Mauno, mauno oh, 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 rekisteröi tietysti tämän tiedon. Mä oon itse asiassa Jarusen kanssa niin kuin aika, a, a, aika, lailla samaa mieltä. Mutta tässä näkyy myös se, että mauno, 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 Ma, Maunohan oli myös niin kuin hengellinen ihminen. Ja, ja tota, hän oli nimenomaan protestantti. Ja hän tajusi taju, taju, taju selkeästi tämän eron, tämän kat, katolisuus, ortodoksisuus kont, kontra protestanttisuutta. Tota, Maunahan oli hyvin perillä, per, per, perillä no, valtiotieteellisistä sosiologisista ideoista ja myös esimerkiksi näistä marxilaisista teoriasta. mutta ei, mut käsittääkseni ei, varsin, var, ei ollut varsinaisesti tutustunut teolo, teolo, teologiaan eli hänen käsityksensä Protestantismista on tämmöinen kansanomainen. Että käsittääkseni on vähän sama taso kuin Max Weberille, joka on kirjoittanut tästä protestanttisesta etiikasta ja kapitalismin synny syn synnystä. Eli tämä niin protestantisuus on, on, just tämmöistä, tämmöistä niin omantunnon kamppailua ja rehellisy, rehellisyyttä, että et, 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 niin pelkällä anekaup anekaupalla ja 20 avemarjalla ei selvitä noista jutuista, vaan et el elämä on niin se mora moraalista kamppailua ja niin mora moraalisesti oikei oike oikeiden tekojen teke tekemistä. Eh, niin hän on ihan selvästi aika aika niin kuin päättäväisesti ja syvällisesti tämän tyyppinen, tyyppinen, protestantti. Ja vastaavasti nythän maailmassa, maailmassa siis tämmöiset asiat kuin demokratia, oikeusvaltio, sananvapaus, niin korreloi polit, eh, positiivisesti protestantismin kanssa. Eli mitä enemmän maailma, maailma jossakin maassa on protestantismi, niin sitä enemmän on näitä, myös näitä, sitä ennä, enemmän on myös näitä pohjoismaisia hyveitä. Et siis mun, käsittääkseni tämän, tämän, tyyppisiin, tämän, tämän, tämän tyyppinen on niin kuin Mauno Koiviston kaikkein syvällisin, syvällisin ja niin kuin se eetos ja maailmankuva. No sitten hänen suhtautumisensa venäläisiin ja neuvostoliittoon. Tota, hänhän osallistui, osa, osallistui sodan jälkeen tähän kommunisti, kommunistien vallan murtamiseen eh, ammatillisliikkeessä joka olisi voinut ihan hyvin johtaa nimenomaan neuvostosuomeen ja kaikkeen tämmöiseen. Muun muassa organo, organisoi lakomurteja ja tämmöisiä. Ja mulla on siis niin se, semmoinen käsitys, että se kaikkein, se hänen niin kuin se for, formatoiva kokemus hänen elämässään, se, joka on niin kuin kaikkein tärkein ja suuntaan antava, oli nimenomaan ku, kuitenkin tämä sodanjälkeinen sodan jälkeinen kamppailu, kamppa, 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 kamppailu niin kommunismia vastaan niin demokraattisen Suomen säilyttä, säilyttämiseksi. No, sitten tilanteet muuttuu, hän joutui kaveraamaan Neuvostoliittolaisten kanssa. Joku voisi sanoa, että ei joutunut. Kyllähän ihan itse, itse meni niitä suhteita rakentamaan jo, ensimmäisenä nimen SDPstä. Joo, joo. nimenomaan. Näin voi sanoa, että hänhän siis hän loi suht suht suhteet residentteihin ee, suunnilleen ensimmäisenä, ellei nyt Kalvi Sorsa itse asiassa ollut sitten jopa, jopa No Sorsan, Sorsan suhteista on vähän, ja Sorsa ei, en mä tiedä oliko hän nyt varsinaisesti, hän varsinaisessa merkityksessä edes on uransa alkuaikoina, että. Joo, mutta siis toisin sanoen, kyllähän sitten pelasi venäläisten kanssa niin kuin erittäin paljon ja, ja, myös niin kuin tiedustelumiesten kanssa, mutta siis no Kekkosesta on sanonut, että Kekkonen pohjimmilta hän pelkäsi venäläisiä. Tästä on kyllä niin kuin kirjoitettu. Ja mä että Mauno Koivistolla on, on öö, ihan sama asia, että et, et kyllä se käsitys niin kuin venäläisistä, se neuvostoliiton venälä, venäläisistä, niin, niin tota, oli, oli hänen presidenttikaudellaan vielä ihan sama kuin mikä hänellä oli silloin 46-47 tässä antikommunistisessa taistelussa. Mutta hän tietysti poliitikkona upotti sen, upotti sen niinku hirveän syvään. Ja sitten sit hän tietysti menestyi menesty politiikassa myös tällä tietyllä neuvostoystävyydellä ja tämmöiselle. Ja, ja tämähän sitten saattoi hänet mun mielestä ongelmiin. Se, että hänen mainittaa uransa Ura, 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 uransa äh, jäi tahraamaan esimerkiksi se, se, miten kylmästi hän suhtautui Baltian maihin. Tai miten hän esimerkiksi, kun Ruotsissa oli näitä tapahtumia niin hän ihan turha, turhaan, turhaan pilasi nimensä sillä, että hän kävi Ruotsissa kiivailemassa neuvostoliittolaisten seli selitysten puolella. Vuonna 1990 Kotkassa oli semmoiset Itämeripäivät ja siellä oli rantavaltioiden delegaatio. Se Baltian maat oli lähettänyt sinne, sinne, myös delegaatiot. Ja Suomi ei ole uskaltanut hyväksyä niitä virallisia delegaatioita. Mä Koivisto päätti, että, että näitä ei, Baltian maiden edustajia ei hyväksytä virallisissa delegaatioissa. Tällöin ruotsalaiset protestoivat ja Ruotsin kuningaspari oli siellä Kotkassa mukana ja he että jos Baltia ei hyväksytä viralliseksi, niin kuningaspari poistuu tilaisuudesta ja julkistaa syyn poistumiseensa. Ja nämä siis tota, että se syvä epäluulo ja pelko sai Koiviston ylivarovaiseksi noiden venäläisten, venäläisten kanssa. Sen takia hän ne ju, ju, juuttu tämmöisiin niinku, oh, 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 ti, tilanteisiin ja, ja jäi puolustamaan, jäi puolustamaan siis Gorbachevia näissä tila, tilanteissa. Ei suinkaan sen niinku ystä, ystävyyden takia, vaan se, että tämän... Loput, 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 hänellä oli siis loputon epäluulo Neuvostoliittoa kohtaan. Ja hän olikin juuttunut siihen epäluuloon silloin, kun monet muut toimivat paljon rohkeammin, koska he eivät vihanneet ja pelänneet Neuvostoliittoa niin paljon. Tämä on mun mielestä hänen, hänen niinku paradoksinsa. Joo, kyllä. Ja Koivistohan muuttui tosiaan siinä 50-60-luvulla paljon, ja, ja, ja tuota, oli tavallaan ainakin kaksi, ellei useampikin Mauno Koivistoa Joo, tässä tai... suhteessa. Ja sen verran voisin tuohon sanoa, että ehkä siinä on myös sitä, että, että protestantismiin ylipäänsä liitetään tämmöinen maltillinen käytös. Joo. Ja minusta se ei ole niinkään, se Koiviston protestantismi ei ole niinkään ollut tätä oman tunnon kamppailua, ehkä sitäkin, Joo. mutta ennen kaikkea se on liittynyt tähän toimintatapaan ja, ja, ja tota niin edelleen. Et siinä isossa linjassa, jos näkee, niin Turun satamassa hän toimi vallankumouksellisia kommunisteja vastaan, mutta oli kuitenkin sosiaalidemokraatti. Joo. Sitten rakensi ikään kuin kolmatta linjaa, rakensi sopua Joo. demaripuolueen sisälle. Tämän jälkeen hän alkaa hyvin voimakkaasti ajaa sitä, että ei saa riehua. Ei saa, Puolassa ei saa Joo. riehua. Vilnassa oltiin aivan värifilmeillä ö, ottamassa, ottamassa tuota kuvia. Verevuodotuksessa. Niin, niin, mutta sitten mielenkiintoistahan tässä on, että, että tässäkin on, on tuota, tämmöinen ajatus siitä, että eikä se ole pelkästään suomalaisten ajatus ollut, ja se on myös liettualaisten itsensä ajatus monessa suhteessa, että he on se katolinen kansa, joka nousee samoin kuin puolalaiset. Ja samalla tavalla esimerkiksi virolaiset oli huomattavasti maltillisempia siinä toiminnassa ja saavuttivat sitten kuitenkin lopulta sen määränpäänsä, niin ehkä koivistolla tämmöistä niin protestantista eräänlaista osittain perusteetontakin arroganssia oli. Voi kysyä, että olisiko, olisiko se sitten ollut niin helppoa näille maltillisemmillekaan vapauskaistelijoille toimia, jos puolalaiset eivät olisi sitä tietä raivanneet. Joo. Ja, ja tota, en ole ihan varma siitä Jerusalemin kommentista suhteessa protestantismiin että olisiko Puola ollut onnellisempi, koska katolilaisuuteen liittyy myös semmoinen tietty epäluulo valtiota ja valtiokoneistoa kohtaan. Ja jos vertaa sitä määrää, kuinka suuri osa esimerkiksi Itä-Saksan, pääosislaan protestanttisen maan ja Puolan ää, väestöstä oli ää, turvallisuuselinten palveluksessa. Joo kommunistiaikana, niin se erohan on aivan kuin yö päivä. En nyt muista tarkkoja lukuja, mutta Itä-Saksassa puhutaan jostakin tyyli neljänneksestä. Joo. Väestössä ja Puolassa se oli aika pitkään jotakin yksi prosentti tai jotakin aivan, aivan toista. Että, että siinähän on iso ero. Toki sitten jos puolalainen tuli Suomeen, niin hän saattoi täällä ryhtyä kommunistisen tiedustelupalvelun asiamieheksi. Niin kuin esimerkiksi Stefan Vidomski, Esko Ahon hyvä ystävä Nokian liiketoiminnan, pitkäaikainen, pitkäaikainen surmias. Joo, tuota, tuosta täytyy tietysti, tietysti sanoa sano, sano, se, että missä vaiheessa Stefan liittyi tähän, koska hän on kirjoittanut sellaiset muistelmat. Ja hän kertoo siinä myös, että hän jo Varsovassa ollessaan, että niin tuota, hän pyöri Suomen lähetystön ihmisten kanssa myöskin. Mm. Että, tuota, mi, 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 milloin tämä on syntynyt, sitä sitähän emme tiedä, emmekä, emmekä voikaan tietää. Mutta no Itä-Saksa on kiinnostava, kiinnostava, preussilainen maa, mutta, mutta tota Tietysti Itä-Saksalaisilla heillä oli myös synnin tunto, he oli, ovat olleet natseja, takana on Dachaut ja, Auschwitz ja tämmöiset. Että, että synnin... Joista osa taidettiin kyllä ottaa vaan vähän toisenlaiseen käyttöön. Sitten ja, näin siinä tapahtuu, tapahtui, joo. Eli, eli siis tota, äh, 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 saksalaiset tietysti alistuvat kova, kova, kovan kommunistisen kur, kurin, koska heidän syntitaakkansa oli niin, niin eh, kova. Ja tähän on nimenomaan protestanttinen, protestanttinen eh, mekanismi verrattuna eh, siis puolala, puolalaisiin. Kyllä sieltäkin kaikenlaista kivaa, kiva, kiva löytyy, löyty, löyty, mutta tota, ei selvästi, sel, selvästikään ole, häirinnyt häirinyt menoa, Eikä... Mutta Jukka Mallinen, nyt on pakko sanoa, että Aika alkaa loppua. Mennään, mennään, me, mennään me itseemme ja menkää tekin kuulijat ja katselijat itseenne, mutta sen lisäksi menkää Dosendon verkkokauppaan ja tilatkaa jälkisuomettumisen ruumiinavaus. Ö, tässä on paljon näistä asioista ja ennen kaikkea tästä suomettumisen perinnön vaikutuksesta silloin kylmän sodan jälkeisellä ajalla EU-Suomessa. Kuuntelijoille, katselijoille, Heko 15 koodilla eli Heikele ja Koskelo, Heko kaikki isolla kirjoitettuna ja sitten perään numero 15, niin saat hankittua isänpäivä tai joululahjan ö, sopivasti perheenjäsenille, sukulaisille ja ystäville siitä. Edullisempaa hintaan. Onko jotain, mitä ihan lyhyttä haluat sanoa tähän loppujukkamallinen? No oikeastaan voisi sanoa, että en sanoa kuin viidesosan siitä, mitä mä olin suunnitellut sanottavaksi, mutta tota, aloitamme jossain vaiheessa tämmöisen mega, megalomaanisen keskustelusarjan. Se on se protestanttinen työmoraali. Aha. Kiitos haastattelusta, Jukka Mallinen.